Kieltolaki tuli Suomessa voimaan 1. päivä kesäkuuta vuonna 1919. Vastikään itsenäistynyt Suomi oli juuri alkamassa nousun sodan ja taloudellisen kurjuuden vuosista. Räjähdysliike oli Suomen ensimmäinen varsinainen joukkoliike. 1900-luvun taitteessa se oli koonnut riveihinsä maaseutuväestön, nuorisoseuraliikkeen, naisliikkeen, herävän työväenliikkeen ja uskonnolliset herätysliikkeet, eli lähes koko kansan. Myös syntymässä olevat poliittiset puolueet kannattivat kieltolakia. Lain kannattajien mukaan alkoholin käytön lopettaminen lisäisi kansalaisten ahkeruutta ja työtehoa, vaurautta sekä veronmaksukykyä. Samalla köyhyys, sairaus ja tietämättömyys häviäisivät. Lokakuussa 1907 Suomen eduskunta hyväksyi yksimielisesti seisaalleen nousten lain alkoholipitoisten aineiden valmistuksesta, maahantuonnista, myynnistä, kuljetuksesta ja varastossapidosta, eli kieltolain. Joidenkin kansanedustajien väitetään tosin seisseen puolitangossa. Suomen senaatin ja virkamiesten jarrutuksen takia laki ei koskaan päätynyt keisari suuriruhtinaan vahvistettavaksi. Ei, vaikka eduskunta hyväksyi lain vielä 3 kertaa uudelleen. Lopulta pääministeri Aleksander Kerenskin johtama Venäjän väliaikainen hallitus vahvisti Suomen kieltolain toukokuussa 1917 ja se tuli voimaan 2 vuotta myöhemmin. Lain voimassaolon ensimmäisenä vuosina sitä pyrittiin jossain määrin noudattamaan, mutta jo pian viinan salapoltto roihahti liekkeihin. Kerrotaan erään vieraan kyseiseen Muuruveden vallesmannilta, onko pitäjässä pontikan keittäjiä. Tämä vastasi, 12 on. Jos on enemmän, niin loput ovat kyllä salapolttajia. Kieltolakiajasta muistetaan nykyisin parhaiten virtusota. Alkoholin salakuljetus Virosta, Saksasta ja Puolasta organisoitui ja rikollisuudesta tuli monelle ammatti. On arvioitu, että alkoholin salakaupasta ansaitsi elantonsa jopa 100 000 suomalaista. Virkavalta eli poliisi, tulli ja myöhemmin merivartiolaitos pyrki suitsimaan trokaamista, mutta aluksi hyvin vähäisin voimavaroin. Paljolti kieltolain takia 1920-luku oli Suomen rauhanajan historian väkivaltaisin ajanjakso. Lain voimassaoloaikana 42 poliisimiestä menetti henkensä. Trokareilla oli käytössään erilaisia salakuljetusastioita ja ilmeisen paljon myös mielikuvitusta. Saranoitu malli napsautettiin säären ympärille housunlahkeen alle ja kaarevat mallit ripustettiin eri puolille vartaloa vaatteiden alle. Tehokkaimmat trokarit saattoivat kuljettaa jopa tällaista lastia yllään. Suomen Kuvalehden vuosikerta kätkee sisänsä yhden lekkerin ja litran astia tunnettiin nimellä lahna. Varttilitran kannu sai trokareilta nimen Varpunen, Räjähtyyden ystävät -yhdistyksen laulukirjasta. Molemmat kun saavat laulamaan. Myös Nurmijärvellä harjoitettiin trokaustoimintaa, jota nimismies Reino Syrjänen poliisimiehineen pyrki estämään. Ratsia pakeneva virtuauto pysähtyi viimeistään piikkimattoon, mutta takavarikkoon viemiseen tarvittiinkin jo hinausauto. Kieltolain voimassaolo päättyi 5.4.1932 kello 10 Oy Alkoholiliike AB:n myymälöiden avautuessa. Laki oli siis voimassa koko iloiseksi kutsutun 1920-luvun. Tämä todistanee, että ilo ilman laillistakin viinaa on mahdollista. Rajamäelle kieltolaki oli oikea onnenpotku. Lain voimassaoloaikana Rajamäen tehdas siirtyi Suomen valtion omistukseen ja lain päättymisen jälkeen Rajamäestä tuli valtion monopolikseen ottaman alkoholituotannon keskuspaikka Suomessa. Tämä tarkoitti rajamäkeläisille pysyvää työtä ja toimeentuloa, ehkäpä myös väkevää mainetta.